Mutta se mitä nyt meille tapahtuu tässä kun me istutaan tässä, niin todellakin tulee sitä tasapainotusta niin kuin oman rakenteen kanssa. Me ollaan nyt meidän ensimmäisellä viljapeltoretkellä ja tässä mun vasemmalla puolella metsän reunassa vumpimennyspäivänä ilmestynyt viljapeltokuvio. Ja meidän täytyisi nyt varmaan hakea vähän lupaa tai käydä kysymässä jostain lupaa, että saadaan mennä sinne. Sitten me vaan mennään. Täällä mennään nyt pellolla kohti ympyrää, joka näkyy tuossa oikealla puolella. Hyvä hahmo. Nyt me ollaan muutaman metrin päässä sitä viljapeltokuviosta. Todellakin tuntuu. Jos vois lyhyesti nyt kuvata, niin on vähän niin kuin leijous ja epätodellinen olo. Mutta ehkä mä vaan jännittää, kun me ollaan luotta tällä pellolla. Näyttää kyllä sinänsä ihan aidolta. Sen verran siististi kaadettu. Nyt rupeaa kyllä oikeasti tuntumaan. Okei, löytyy keskipiste. Tuolla. Tonne. Me ollaan nyt ihan kesken. Tuntuu sydänkeskus. Mutta en mä osaa sen tarkemmin kysyä, mikä tämän, niin tavallaan tämän kuvion sanoma on. Nyt mä en saanut kuin semmoisen vastauksen, että se sanoma tavallaan on 3 eri tasossa. Ja että mun tulisi tutkia tätä pyhää geometriaa. Mutta se mitä nyt meille tapahtuu tässä kun me istutaan tässä, niin todellakin tulee sitä tasapainotusta niin kuin oman rakenteen kanssa. Mutta että varmasti tässä on se tavallaan suurempi sanoma, se kosmisempi sanoma, mikä sitten aukeaa enemmän meditoimalla tätä asiaa.
Nyt me istutaan tämmöisessä pienessä puutarhassa. Winchesterissä, joo. Joka on lähellä, kaupunki lähellä sitä viljapeltokuvioa, missä me käytiin. Tää on pieni puutarha vanhan myllyn takana. Tosi ihana ja rauhallinen paikka. Mut nyt on vähän ollut aikaa sulatella noita kokemuksia siellä viljapeltokuviossa. Se oli tosi erikoinen paikka. Me tosiaankin smyykattiin sinne, mutta sieltä tuli kyllä vastaan yksi nuori kaveri, joka sanoi, että voi mennä, ettei se ole näkynyt ketään maanviljelijöitä hätistelemässä ihmisiä. Silloin kun me oltiin, niin siellä ei ollut tosiaan ei ketään. Istuttiin ja fiilisteltiin siellä kuvion keskipisteessä ja niin kuin sielläkin jo sanoin, niin jotenkin semmoinen tosi poissa oleva fiilis siellä tuli. Mulla oli koko aamupäivän huono olo, tosi huono olo, semmoinen fyysisesti huono olo ja pää jotenkin sekaisin. Mutta siellä kun me lähdettiin sieltä, niin olo oli niin parempi. Ehkä se jotenkin valmisteli se huono olo siirtymistä siihen. Tiedä, onko se tähän veden solina vai mikä tekee olosta niin rauhallisen, että tuntuu, ettei päässä liikkuu yhtään mitään, vaikka piti kertoa tästä viljapeltokuviossa. Nyt Hicks on apuna ja tarkoitus oli selittää vähän tarkemmin viljapeltokuvioita, eli niiden takana on ne kosmiset voimat, eli jos nyt halutaan oikein tarkasti määritellä, niin siellä on korkeita tietoisuuksia, jotka haluaa viestittää maan päälle jotain, mutta siihen tarvitaan myös sit se äiti maan energiapiste ja apu, jotta se voi muodostua se kuvio fyysiselle tasolle. Siitä varmaan voidaan jossain vaiheessa kertoa vielä enemmän, mutta sen kosmisen energian pystyy kyllä aistimaan istuessa siellä viljapeltokuviossa. Ja tämä viljapeltokuvio, kun se on kuvattu ylhäältä päin, niin se näyttää joidenkin mielestä se näyttää Rubikin kuutiolta. Ja se mitä mulla ensimmäisenä tuli mieleen, niin oli, tai miten mä sen näin, niin mä näen sen semmoisena tetrinä, eli mieluummin vielä semmoisena moniulotteisena. Siinä on varmasti kummatkin puolet ja kummatkin viestit. Sitä voi varmaan tarkastella monelta kantilta. Eli kyllähän siellä symboliikkaa on kolmoseen liittyen, eli se keho, sielu, henki. Ja sitten siellä on se korkeampi taso, joka on ilmentynyt niin maan päälle. Vaikea nyt tässä vaiheessa siellä sanoa, että mitä sillä nyt tähän aikaan nimenomaan halutaan tuoda, mutta varmasti joka ikisellä viljapeltokuviolla, jonka takana on positiiviset voimat, niin on yritetty jollain tavalla auttaa ihmiskuntaa ja ehkä jopa se info, mitä mä oon saanut, niin ehkä jopa niiden avulla poistetaan jotain negatiivista kertymää, mitä kollektiiviseen kenttään on kertynyt. Sen takia ne on hyvin erilaisia. Milloin tarvitaan jotain toista energiakuvioa, pyhää geometriaa ja sitten joskus toista jotain toisen tyyppistä. Mut se mulla on ristiriitainen olo edelleen noista viljapeltokuvioista, koska joistain kuvista ei välity täysin rakkaudellinen energia, eli
Higgsin mukaan osa kuvioista on muodostunut ei-elämää ylläpitävien voimien toimesta. Eli jonkin tyyppistä negatiivisempaa energiaa tulee joiden kautta. Ja osa niistä on myöskin ihmisten tekemiä, että sehän on jo pystytty ihan todistamaankin, että ne ei ole kaikki lainausmerkeissä ufoja, jotka niiden takana on. Kaikkein parhaiten tuntui se korkea tietoisuusenergia, joka tuli muista tähdistöistä, niin eilen, kun me vierailtiin siellä Stonehengissä, se oli varmasti kummallekin tosi voimallinen, tai yksi niistä voimakkaimmista kokemuksista tällä matkalla. Ja jännää, koska mä en ainakaan odottanut siitä paikalta mitään. Mä tiesin, että siellä on paljon turisteja ja turistit on vaikuttanut siihen energiaan, mutta se oli hyvin voimakas edelleen. Oli vähän niin kuin olisi katsellut toisesta perspektiivistä koko aika sitä ihmispaljoutta. Vaan nähnyt, että okei, ne on täällä, mutta sitten täällä on tää korkeampikin taso edelleen olemassa. Se oli hyvä kokemus sekin. Ja eri aikakaudet näyttäytyy sillä tavalla siinä Stonehengin ympyrän niin kuin lähistöllä, missä me hetken aikaa hiljennyttiin, otettiin vastaan energioita. Ja jo aikaisemmin tuli läppää siitä, että ne vanhimmat ajat, jotka liittyy siihen Stonehengin ympäristöön ja koko tähän isompaankin ympäristöön, niin niillä on ollut ihan eri merkitys kuin mitä sitten jälkeenpäin. Jälkeenpäin on vaan muutama vuosituhat on muokattu tavallaan sitä koko ympäristöä ja ne kivipaadetkin on rakennettu vasta sen pyhimmän ajan jälkeen. Eli alun perin se on ollut vähän niin kuin teleportaatiokeskus, missä on voitu liikkua eri ulottuvuuksissa ja eri ajoissa jopa. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ne kivipaidat on laitettu tavallaan merkiksi niihin energioihin, niiden portaalien ympärille, niin silloin on vielä ollut sitä korkeata tietoa olemassa ja sen tyyppistä teknologiaa, mikä on poistanut painovoiman. Esimerkiksi teknologiahan ei välttämättä tarkoita mitään laitteita, vaan ne on tiedetty, miten käyttää energioita niin, että on pystytty muokkaamaan noita isoja kivipaasia ja nostelemaan niitä. Historiahan toki kertoo ihan eri asioita tuosta koko tästä alueesta ja varsinkin tästä Stonehengin alueesta, mutta jokainen voisi kuulostella sisimmässään, että mikä on se oma totuus asiasta. Silloin kun ne kivipaadit oli siinä, niin silloin ihmiset yritti ylläpitää sitä portaalia, koska silloin oli jo tähtiauttajat jättänyt sen. Ja yritti ylläpitää sitä, mutta hän ei pystynyt siihen, mitä teki rituaaleja sieltä. Ja aina vain kauemmaksi on kuljettu tavallaan sitä alkuperäisestä energiasta ja alkuperäisestä merkityksestä tai totuudesta, mikä niihin paikkoihin liittyy. Että jossain vaiheessa sitten ne on ollut ihan, niin kuin Patrik sanoi, fyysisiä rituaaleja, joilla on yritetty ylläpitää sitä yhteyttä ja energiaa. Varmasti se on auttanut jotain, mutta ei ehkä saamaan enää sitä korkeata informaatiota. Ja sitten se on ollut tosi monimutkainen kalenteri. Siinä oli
Joo, niin se jäi sanomatta. Eli se astrologia-yhteys, minkä mä sain siinä Stonehengissä. Eli siellä näytettiin joitain kohtia ihmiskunnan historian aikana, jolloin on tiettyjä planeettayhtymiä ja tähtiyhtymiä. Eli esimerkiksi Venus-transiitti-yhtymä nousi siellä yhtenä semmosena, tai Venus-transiitti-kuvio nousi yhtenä semmosena, mikä on silloin vielä tiedetty, että se on tulossa ja sitä varten niitä rakennelmia on sit järjestetty, että on pystytty se energia bongaamaan oikeaan aikaan. Ja sitten siellä oli yhteys esimerkiksi Orionin tähdistöön ja nyt mä en muuta muista, mitä siellä olisi tullut, mutta nämä on nyt semmoiset, mitä jäi mieleen. Eli se on ollut vähän niin kuin semmoinen astrologinen kartta myöskin, se koko Stonehengin alue. Et hyvin paljon mielenkiintoista, jos olisi aikaa käyttää loppuelämää, niin sitähän voisi tutkia, mutta toivottavasti joku tekee sitä ja keräisi yhteen kaikki nämä tiedot, mitä siitä on. Tämä on kyllä erikoinen alue kaiken kaikkiaan. Tämmöinen kolmio, missä on Hampshire, Glastonbury ja Avebury alue. Sille alueelle jää aika paljon pyhää informaatiota. Olen kiitollinen, että me saatiin tämmöinen tehtävä tällä kertaa ja päästiin tutustumaan yhteen tommoseen kuvioonkin, viljapeltokuvioonkin ihan paikan päälle. Varmaan selviää myöhemmin lisää, johonka tämä energia tästä laskeutuu ja voisit kysellä meditaatiossa tarkempaa informaatiota. No, slow. Just sit about. Winchesterin katedraali.